Osastohoitajat sai nämä kaikki ehdotukset ja käsin, että he kävi siellä osastotunnilla kaikki ne läpi. Ja sitten siinä katsottiin, että mikä on sellaisia asioita, mitä voidaan tehdä ja mitä voidaan viedä eteenpäin. Ja ihan pieniä asioita sitten oikeastaan, että se tehtiin saman tien ilman mitään isoja päätöksiä, hallinnollisia kuvioita. Tämä on juuri sellainen formaatti, nykyaikainen, että laittaa sen melkein mihin tahansa, niin kunhan siinä on selkeä kysymys, mitä tietoa sillä haetaan, niin se olisi hyvä. Ja se oli hienoa, että sitten kun osastokokouksessa käytiin niitä asioita läpi ja sitten osastokokouksesta tuli se muistio ja sitten kuuli, että tämmöisiä asioita on keskusteltu, niin ajattelisin, että se kyllä motivoi sitä. Ihan potilaiden palautteet. Miksi ne eivät voisi olla sähköisiä? Ja tämä olisi siihen erittäin hyvä foorumi, että ei tarvitsisi niitä paperilappuja täytellä. Eli se olisi helppo. Siihen voi mennä, kun on aikaa. Siihen voi laittaa just sitä, mitä haluaa. Et tietyllä lailla meillä on tietyt pisteet, missä tämä kannattaisi olla jossain samantyyppistä toimintaa. On poliklinikka, on osasto ja on päivystyspiste. Ja sitten sitä, että se olisi niinku jatkuvaa. Kyllä mä ajattelin, että se on järkevää, että se olisi jatkuvaa, kun se, että se olisi vaan silloin tällä. Ja kyllä sitä harva työntekijä tekee työtänsä niin, että ei sillä ole mitään väliä, vaan oikeasti ajattelee ja haluaa ajatella, että esimerkiksi sairaalassa, että me ollaan täällä potilaita varten ja miten heillä olisi parempi. Työhyvinvointi on hirveän monesta asiasta kiinni ja se, että siihen vaikuttaa monet eri asiat ja se, että pystyy tekemään asioita nimettömästi, niin se on yksi tapa kehittää asioita. Ja varsinkin ne, jotka eivät uskalla avata sitä ääntänsä kokouksissa tai jäävät ehkä muiden jalkoihin, niin tämä on erittäin hyvä työkalu siihen, että kaikki saavat äänensä kuuluviin. Jos mä tuun päivystäjänä tänne ja pieniä semmoisia, että vitsi, tämä toimii nyt niin paljon paremmin kuin aikaisemmin. Onpa hyvä, kun tämäkin saatiin nyt korjattua. Tämä on vuosia harmittanut. Semmoisissa asioissa. Ja sitten jos vielä voisi näyttää ne kustannussäästöt. Nimenomaan. Ja se, että onko se säästö aina euroissa vai onko se siinä potilastyytyväisyydessä.